Hei, tää ei toimi. No, ohjaa. No kun ei tää toimi. Mut tää ei liiku perillekään. No, toimii. Peruuta. Näin. Ota. Mä kiristän vähän tota. Noin. Anna mennä. Niin. Noin. Noin. Mennään. Sivuslaivi. No on lapsikin ihan väärinpäin. Eikä oo. Noniin. Sun polvet on liian... Työnnä. Työnnä. Työnnä niin paljon kuin mä. Noniin, äkkiä. Eikä. Mä sanon Työnnä niin paljon kuin lähtee. siihen soffaan. Eikö peruta vähän? No, No juurikin niin. työnnetään sitten. Tää on niin paljon kuin lähtee. Tää voi vähän sattua munille. Oliko hyvä? Mä tiedän. Oliko tää niin hyvä idea? Ah. No.